Morjens. Nyt oon lähdössä kohti Haltia. Olen käynyt Haltilla kesällä poikani kanssa tuolta Suomen puolelta. Käveltiin joku 5-60 kilometriä suuntaansa ja se on se perinteinen tapa käydä siellä Haltilla ja nytten oon täällä ruskaretkellä vaimoni kanssa ja tänään päätin lähteä sitten käymään Haltilla tuolta Norjan puolelta. Eli tästä on Kilpisjärveltä tämmönen parin tunnin ajomatka, josta niin kuin ensimmäinen tunti ajellaan ihan asfalttiteitä ja sen jälkeen toinen tunti mennään sitten semmoista aikas pientä tietä, jonnekka en lähtisi matkailuautolla, vaikka silläkin siellä väkeä näkee. Eli aikas huonokuntoista, kapeeta, jyrkkää, mutkikasta soratietä sitten tonne lähelle Haltia. Ja siellä on pysäköintipaikka ja siitä sitten semmoinen 6-7 kilometriä suunnilleen on semmoista kohtuu jyrkkää, varsin kivikkoista nousua pitäisi olla. Oon tän kyllä tiennyt niin kuin pitkän aikaa, että täältä pääsee, mutta nyt vasta parin viime vuoden aikana selvittelin sitten, että mitenkä tänne pääsee. Ja luin sitten muutaman jutunkin ja kattelin TV:stä terveisiä Latelan pojille. Latelan Lauri melkein pääsi sinne huipulle, mutta mulla olisi nyt tarkoitus käyttää tähän koko päivä ja käydä siellä huipulla. Kelikin on hieno, että eiköhän tää tästä onnistu. Meen kevyellä repulla sillä tavalla, että mulla on siellä vaelluksen ajalle pelkästään patukoita ja keelejä ja vettä ja urheilujuomaa ja kannan kuvauskalustoa, eli tämmönen videokameroiden sekakäyttäjä. Tässä kuvataan nyt GoProlla. Sitten mulla on tuommoinen kevyt Canonin R50V ja pari kakkulaa siihen. Sillä on tarkoitus kuvata videoa ja sitten vielä toi drooni eli Mavicin Pro 4. Ja näillä nyt sitten tää pätkä, mitä juuri katsot, niin on kuvattu. Maksetaan pysäköinti nyt tässä, missä on vielä kenttää. Easy Parkki käy. Näyttää olevan 172,5 Norjan kruunua, eli eiköhän toinen vajaa parikymppiä ole sitten Suomen rahassa per vuorokausi. Tämähän on ihan parasta, kun pääsee tällä autolla tämmöisille teille, että tää on niin kuin näille teille tehty ja tietysti vielä paljon huonompaan oikeaan maastoon tehty auto, että täällä on niin kiva täällä ajella näitä teitä, että ei tarvitse pelätä, että pohja raapii maata ja akut hajoaa ja sitä rataa. Aivan mahtavaa. Ja maisemat on aivan hurjat, että siis tää jylhyys täällä, kun ajelee tämmöistä pientä tietä, niin tää tulee niin konkreettisesti tää jylhyys tässä esiin. Tästä on lukenut tästä tiestä varoituksia, että tää saattaa olla huonossa kunnossa ja sillain. Eikä tää nytkään missään
kauhean hyvästä on ihan hirveitä monttuja ja tämmöisiä neulan silmämutkia, joissa on isoja kuoppia. Että vähän ihmettä, että millä noi matkailuautojampat on tänne ajellut jollain vanhalla väliällä dieselillä, niin kyllä siinä niin kuin menee haarukat sekaisin, mutta tällähän tää on vaan hauskaa. Ja korkeutta tulee. Nyt on jo 420 metriä. Että tuolla ylempänä on sitten varmaan tasaisempaa, kun päästään tästä tää nousuosuus. 100 metristä tosiaan lähdettiin. Mulla on yksi polku merkittynä tuohon karttaan ja sitten tämän infotaulun mukaan niin polku meneekin vähän eri paikassa. Mutta eiköhän se sieltä löydy ja joka tapauksessa mä sinne kyllä löydän, koska mulla on myöskin toi navigaattori. Mutta jännä homma. 6 kilsaa tiettävästi matkaa. Ainakin tässä alkuun pysytään hyvinkin tuolla mun kartan polulla. Aika selkeä polku tässä kohtaa vielä. Vaikka tässä varsinaisia merkkejä ole. Korkeutta on 9,5. 1,6 kilsaa tultu. Melkoisen jyrkkää olisi.
kivikkoa. Ja aurinko on taas just paistaa silmiin sillain, että meinaan nähdä missä on aina seuraava polun merkki. Koska tästä tietyllä tapaa niinku helpoin reitti on tänne merkitty, vaikka tässä nyt toki vähän tätä vaativuusastetta on. Huhhuh. Korkeutta 1033. 1,93 tultu. Huhhuh. No niin, tässä on tultu nyt 3 kilsaa ja pari tuntia meni. Toi oli aika hidasta tuossa kivikossa välillä. Oli todella aika jyrkkää nousua ja sitten valtavia kiviä. Ja nyt onkin sitten jo vähän parempaa tässä kohtaa. Et kivikko on toki, mutta tää on tällaista niin kuin käveltävän sorttista. Ja toi tuolla takana niin ei todennäköisesti ole halti, vaan se on vähän niin kuin tuo vasemmalla. Se on tuossa vielä harjanteen takana ja tulee sieltä sitten kohta esiin. Ja täältä päin taas on tultu. Eli melkoista nousua tosta. Näyttää suorastaan jyrkänteeltä toi. Ja pientä taukoa. Kohta jatketaan. 4 kilsaa tultu ja paljon on korkeutta. 1144 ja matka on Linnuntietä reilu pari kilometriä. Ja nyt ollaan niinku tän näköisessä kiveliössä. Että tätä nyt tästä eteenpäin. Joo, 5,9 tultu. Korkeutta on 1265 ja vielä on vähän matkaa jäljellä. Eli ajutietokone sanoo, että 663 metriä Linnuntietä ja se tästä vielä mennään. Et aikaa on nyt kulunut 3 tuntia 38 minuuttia. Tässä niinku 4 tuntia menee ylöspäin ja sitten varmaan suunnilleen samaa alaspäin. Ehkä tää nyt vähän nopeammin tulee alaspäin kuitenkin. Ja että hirveästi ei jää aikaa tonne huipulle, että ehtii auringonvalolla tonne alas. Ja jos sais sitten jossain kajossa ajaa vielä tien poiskin, mutta kyllähän se nyt tietysti menee pimeässäkin. Jees. Eli tämmöstä kivikkoa tää nyt on ja nousua on vielä vähän sen tuonne päin. Otetaan se oikein GPS ja katsotaan, että tässä on se korkein kohta. Kyllä se on. Siinä se on. Korkein kohta on tässä ja Suomen korkein kohta on sitten tuolla.
Haltilla jälleen, eli toista kertaa tänä vuonna ja tällä kertaa Norjan puolelta ja melkoinen kivikkoreitti. Dronella on kuvattu ja vähän otettu video ja ei muuta kuin takaisin. Hieno huiputus. Melkein meni pitkäksi ja loppu valo kesken, mutta ei ihan. Auringonlaskut jäi ne kuvaamatta, kun tuli prioriteetiksi tämä aika. Mutta ne on kuitenkin katteltu tuossa kulkiessa. Mistäs tänne tultiin? Joo, jos tässä nyt tekee sitten pientä yhteenvetoa, että miten meni noin niin kuin omasta mielestä, niin reittihän oli hieno. Reitti oli hieno, mutta aavistuksen rankempi kuin mitä mä ajattelin. Kanssa sanottiin, että se on rankka ja sitten olin lukenut, että siellä on kivikkoa ja näin. Mutta oli aika rankka veto tollain niin kuin edestakaisin. Mulla oli tossa tietysti kamerakalustoa, että mulla oli pikku järkkäri video varten ja sitten mulla oli oikein drone, mutta ei sitä painoa nyt niin hirveästi ollut ja ihan patukoilla mentiin ja näin. Patukkaa, keiliä ja vettä ja urheilujuomaa, niin näillä mentiin. Vettähän tuolla ei ollut, että se oli ihan hyvä, että otin sitä kantoa, 1,5 litraa. Se riitti hyvin. Melkoista louhikkoa siellä välillä oli, niin kuin ylös noustessa ihan haastavaa ja sitten pikkasen väsyneen alas tullessa vielä haastavampaa. Aikaa meni. Mä tosin kuvailin ja kaikkea siinä mennessä, niin aikaa meni mennessä semmonen 4 tuntia ja palatessa sitten vähemmän, että sitä meni semmonen joku 3 varttia. Ja polku on kyllä todella huonosti merkitty, että se polulla pysyminen on niinku, kyllä niinku mahdotonta. Et sitä polulta putoilee ihan koko ajan ja sitten välillä pidemmäksikin aikaa. Et siellä on sellaisia louhikoita, mihinkä ei ole mitään reittiä muodostunut ja sitten niinku niiden kivikasojen näkeminen on kyllä välillä aika epätoivosta. Mutta ihan hieno reissu ja varmaan tuli nyt hienoa videoa ja drone-kuvaa Haltin huipulta, että olihan tää nyt kova veto.